Kiitos Herra. Halleluja. Herra on niin hyvä. Halleluja. Hän johdattaa meitä myös tänä iltana. Hän on johdattanut meidät kaikki tänään tänne. Kaikki ollaan tullut tänne. Aina siellä on joku merkitys, kun ne kokoonnutaan yhteen. Ei se ole niin kuin turhaa kokoonnutaan, vaan siellä on merkitys, koska Herra on meidän kanssa täällä. Ja hän tuntee meidän ajatuksetkin. Hän tietää kaikki. Joo, mä oikeastaan vähän tuosta pelastuksesta haluan vähän puhua, kun tuo oli hyvä, kun kirjoitti tuosta kastelutusta vähän, koska se pitää vähän selvittää, ihmisille on tietoa, niin kuin Rannukin sanoi, että siellä on, niin kuin, hän on lapsena kastettu, mutta siis lapsihan ei voi mitään ymmärtää vielä, kun se on vauva, niin se voi mistään, ei se voi ymmärtää mistään, kysyä mistä on kysymys. Tämähän on kirkon tämmöinen juttu, että kirkko haluaa, niin kuin, jopa kirkko uskoo siihen, kun on lapsena kastettu, niin ne ihmiset on pelastuneet. Tämähän on täydellinen vahe. Ihminen ei pelastu lapsikasta, vaan ihminen pelastuu silloin, kun se saa ymmärryksen. Ja se saa ymmärryksen, kuka Jeesus on, ja ottaa sen Jeesuksen vastaan, niin se ihminen pelastuu. Amen. Tämä on oikeastaan tämä on hyvä asia, tämä kasteasia kohtaa, ja sillä on suuri merkitys. Sillä on iso merkitys sillä kastella, vaikka se ei pelasta ihmistä, mutta silloin vaan, mutta se on kuuliaisuusaske kuitenkin. Ihminen haluaa seurata Jeesusta. Että sen takia se on täysin. Mutta tuosta pelastuksesta sen verran mä haluan sanoa. Mä luen täältä, enhän tuosta traktaatista, mitä me jaetaan tuolla. Ja tämä on toiminut 25 vuotta tämä sama asia. Mä olen uskonut, että mä olen Herralta sen saanut. Koska se perustuu Jumalan sanaan, se perustuu tänne Paulin kirjaan 10. luku ja 9. eteenpäin. Ja puhutaan niin kuin hyvin selkeästi siitä asiasta, että jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessä, että Jumala on hänet kuolleesta herättänyt, niin sinä pelastut. Tämä on niin selkeä tämä asia. Mutta tässä on nyt monenlaisia juttuja, monenlaisia oppeja tästä asiasta on kuitenkin, mutta me ollaan toimittu tämän sanan kautta ja siellä on muitakin kohtia Raamatusta, mitä Jeesus itse sanoo. Mutta tämä on jotenkin niin selkeä, kun tässä sanotaan, jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessä, ja uskot Jeesukseen, jos se suulla tunnustaa hänet Herraksi ja pelastuu. Tämä on jotenkin tämmöinen selkeä juttu. Ja sillä sydämen uskolla tullaan vanhuskaksi ja suun tunnustuksella pelastuu. Kun ihminen tunnustaa Jeesuksen Herralle, niin ihminen siirtyy pimeydestä. Siinä hetkessä ihminen siirtyy pimeydestä valkeuteen, niin kuin Raamattu sanoo. Siinä hetkessä hän on uusi luomus Kristuksessa. Hän ei ole enää maailman hengessä, koska me ollaan kuolleessa tilassa niin kauan aikaa kuin Jeesus tulee meidän elämään. Me ollaan niin kuin kuolleessa tilassa, meidän henki on kuolleessa tilassa. Mutta kun Jeesus tulee sinne sydämeen asumaan, niin me saadaan uusi, olemme uusia luomuksia sen jälkeen. Eli että siinä tapahtuu täydellinen muutos, vaikka monta kertaa ajatellaan, että kun ei tapahtunut mitään. Se ei aina ole niin kuin meidän tunteesta kiinni eikä meidän aisteesta, vaan se on Jumalan sanaan perustuva totuus, että ihminen siirtyy siinä hetkessä pimeydestä valkeuteen. Ja Herra alkaa sen työn siinä ihmisen, niin kuin Raamattu sanoi, että se alkava työ, minkä hän on aloittanut, hän vie sen loppuun. Hän vie sen loppuun, niin kuin meidän kaikkien elämässä hän vie sen loppuun. Että hän koko aika on meidän kanssa, hän haluaa meitä valmistaa ja hän haluaa, että meillä on hyvä elämä. Että me ollaan Kristuksen elämässä ja me ollaankin Kristuksessa siinä hetkessä, kun me siirrytään pimeydestä valkeuteen, niin me ollaan Jumalan lapsia ja perillisiä. Otetaan vielä Matteuksen evankeliumista. Matteuksen evankeliumin. Tätä mä käytän aika paljon kadulla myöskin, tämä sanotaan, tämä on Matteus 10.32.
Sen tähden jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, minäkin tunnustan Isäni edessä, joka on taivaassa. Mutta joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minäkin kiellän Isäni edessä, joka on taivaassa. Eli tämä on hyvin selvä. Mä sanon aina, että jos sä voit tunnustaa Jeesuksen Herraksi ihmisten edessä, minäkin olen ihminen, voitko tunnustaa Jeesuksen Herraksi minun edessä, niin sä pelastut. Eli tämä on ihan hyvin selkeitä kohtia, Raamatus löytyy tästä pelastuksesta, pelastuksen sanoma. Mutta nyt on niin paljon tätä toista puolta tästä asiasta, pitää alkaa suorittamaan jotain ihmeellistä uskontoa, että kelpoa, niin kuin, että me ollaan kelvollisia Jumalalle. Että tulee tämmöinen niin kuin suorittamisjuttu, eli mennään niin kuin lainan alueelle, että aletaan suorittamaan uskontoa, että me sitä kautta voina, meistä tulee niin kuin hyviä ihmisiä sen kautta. Meistä ei ikävä kyllä tule hyviä ihmisiä, vaikka me ollaan hyviä Kristuksessa, mutta meidän lihassa ei ole hyvyyttä. Mutta meidän pitää ymmärtää se asia, että niin yksinkertaista kuin se pelastus on, niin siitä on tehty niin monimutkainen, että jos mä ajattelen sitä, niin kuin mulla on sanottu monta kertaa, että ihmistä ei pelastu pelolla. Jos mä uskon siihen kaikkeen siihen, mitä ihmiset on mulle sanonut, niin kukaan ihminen ei voi pelastua sillä systeemillä, mikä heillä on. Jossain seurakunnassa yleisestikin on aika paljon seurakuntia, suuria seurakuntia, mitkä haluaisi laittaa siihen jotain lisää muuta kuin Raamatus on ilmoitettu. Laitetaan vähän lisää siihen, että siitä täytyy tulla niin kuin se ihmis tulee täydellinen, että se ikävä kyllä heiluta seurakunnassakin on tapoja, kun on niin kuin ihminen tulee, kun se niin sanotusti pelastuu, ottaa Jeesuksen vastaan, niin sitä täytyy alkaa valvomaan, tuliko se uskoon vai eikö se tule uskoon. Meidän ei tarvitse valvoa mitään. Jeesus on se, mikä hoitaa tämän asian. Ne ihmiset ei voida mitään niin kuin valvoa ketä ihmistä. Me voidaan kertoa sille Jeesuksesta, me voidaan kulkea hänen vierellä, mutta me ei valvota ihmisten pelastusta, koska Jeesus on, mä luen tätä kohta semmoisen kohdan, mitä Jeesus sanoo. Jeesus on sanonut sen niin selkeästi, kun ihminen suulla tunnustaa Jeesukseen Herrakseen ja sydämessä uskoo siihen Jeesukseen, niin täällä sanotaan Johanneksen 5 ja 24, totisesti minä sanon teille, joka kuulee minun sanani ja uskoo hänen, joka on minut lähettänyt, sillä on iankaikkinen elämä. Eikä hän joudu tuomittavaksi, vaan on siirtynyt kuolemasta elämään. Kiitos Herralle siitä. Ja sitten otetaan täältä vielä, Johanneksen evankeliumista. Johanneksen evankeliumista 10. lukuja 28. Ja minä annan heille iankaikkisen elämän, siis Jeesus antaa iankaikkisen elämän. He eivät ikinä hukuu, eikä kukaan ryöstä heitä minun kädestäni. Minun Isäni, joka on heidät minulle antanut, on suurempi kaikkia. Eikä kukaan ei voi ryöstää heitä minun Isäni kädestä. Minä ja Isä olemme yhtä. Eli tämä on niin selkeä sanoma meille, että kun ihminen pelastuu, niin se on Jumalan lapsi, sitten tulee Jumalan lapsi. Sen elämä, sen henki uudistuu ja siitä tulee Jumalan lapsia ja se alkaa hapulemalla kulkemaan, niin kuin minäkin hapuin pitkän aikaa. Se ei aina tapahdu niin kuin silmänräpäyksessä, että rööpi jää heti pois ja kaikki jää pois. Tai joku semmoinen, kun sä osoitellaan sormella, että joo, sinä joudut, hei, mullekin sanottu, että tupakka suussa, ei pääse taivaansa. Elikkä näitä on näitä lihallisia, uskovaisia, niin paljon Suomen maassa myöskin. En mä tarkoita, että se hyvä asia polttaa tupakka, mutta se on terveydelle tietysti huono juttu. Mut minäkin veljin aika pitkään niin vapaudun siitä sitten loppujen lopuksi sitä röypistä. Mutta se on monta muutakin asiaa. Meillä on paljon asioita, mistä meidän pitäisi päästä pois ja omalla voimalla me ei päästä mistään pois.
Me tarvitaan Jeesusta kaikessa. Me tarvitaan, Jeesus on se, se kanava, minkä kautta me vapaudutaan erilaisista vihasta ja katkeruudesta. Ja ne on ihan yhtä pahoja kuin tupakan poltto tai juominen. Kun jos on oikein katkera ja vihaa hirveästi, niin se on ihan yhtä paha asia. Että ei ole sellaista luetteloa, että mikä on niin kuin vähemmän syntiä, mikä on paljon syntiä, vaan Herra on se, mikä vapauttaa meitä kaikista. Kiitos Herralle siitä. Kiitos Jumalalle siitä, että hän on antanut meille mahdollisuuden, että me saadaan todellakin saadaan uskoa siihen Jeesukseen, mikä on meidät vapauttanut kaikesta. Vaikka voidaan ajatella sitä asiaa niin monella tavalla, ja helposti tulla niin kuin siihen, että mennään vanhaan liittoon, ja me aletaan sieltä poimia, niin kuin puhuttiin tässä, Timo puhui sitä äsken, niin aletaan ottaa sieltä, niin laki pitää. Täälläkin on sellaisia henkilöitä ollut, kun mä oon kysynyt, että pystytkö sen 10 käskyä täyttämään, niin käsi on noussut pystyyn. Minä pystyn ainakin täyttämään 10 käskyä. Ikävä kyllä, kun ainut henkilö on maailmassa ollut Jeesus, mikä on täyttänyt koko lailla. Kukaan muu ei pysty täyttämään lakia. Ja tämä on niin kuin totuus, Jumalan sanan totuus. Meidän pitää ymmärtää, mitä me ollaan Kristuksessa. Me ollaan Jumalan lapsi. Todellakin me ollaan Kristuksen ruumis. Me ollaan tässä hetkessä Kristuksen ruumis. Ja hän tarvitsee Kristuksen ruumista nyt tässä ajassa, kun aika vaan pahenee koko aika. Ja me tiedetään, että Jeesuksen tuleminen on todella lähellä. Ja me tiedetään myöskin se, että herätys tulee. Suomen maahan tulee valtava herätys. Mä olen vakuuttunut siitä, että herätys tulee, mutta silloin hän tarvitsee tässä viimeisessä ajassa, hän tarvitsee Kristuksen ruumista. Kiitos Herralle siitä. Amen. Haluatko ottaa Jeesuksen vastaan? Haluatko Jeesuksen ottaa sydämen? Kuten eteen, jos haluat. Haluatko ottaa Jeesuksen? Jaa, mä muistin. Mitä? Mä muistin kyllä, mitä sä puhuit.